Idea lähti siitä, että me halutaan olla omavarainen lämmöntuottaja. Projekti sai alkunsa käytännössä energiahinnan muutoksesta. Meillä on ollut se huoli, että lämmitysenergian hinta nousee jatkuvasti ja ollaan haluttu olla riippumattomia muista toimijoista. Ja tähän asti olimme riippuvaisia kaukolämmön hinnan noususta. Alun perin Rudolfsmäen lämmöllä oli tavoitteena saada hakkeeseen perustuva lämpölaitos tälle alueelle, mutta sille ei saatu ikinä rakennuslupia. Siinähän on hirvittävä työ siinäkin, se hakkeen kanssa touhuuminen. Sitä tarvii tulla joka päivä sitä hakeet ja muuta, niin kyllä tämä on niin yksinkertainen ja helppo asia. Tämä hoitaa itse oikeastaan tässä. Kokonaisuutta, jos miettii tässäkin, mikä aikaisemmin on ollut raskas polttoöljylaitos, missä piipusta pölähti aina oikein kunnon tuukat, että saatiin pestä autoja sitten niin ihan huolella ja muutenkin sitten se samu ja haju ja kaikki tämmöinen, mikä siellä oli. Nyt täältä todennäköisesti ei kuulu mitään, eikä tunnu missään, eikä haise missään, että tämähän on ihan täydellinen. No, rakennusvaihe sujuu yllättävänkin hyvin ja alueellahan oli vanha käytöstä poistettu öljylämpölaitos, joka ensin purettiin ja sen jälkeen lähestulkoon sille samalle kohdalle tuli sitten uusi moderni lämpöpumppulaitos tilalle. Kyllähän jos ajatellaan, että tämä on Suomen suurin tämän koko luokan hanke, totta kai se isommaksi meneminen aina jotain haasteita tuo. Ja totta kai yksi asia on ollut tuossa, että maailman vallitseva tilanne, niin on komponenttipulaa, on tämän tyyppisiä haasteita. Ja oli Ukrainan sotaa, kova inflaatio ja tietysti niin kuin tavaratoimituksissa oli sitten erilaisia haasteita. Että oikeastaan niin kuin kaikki muu saatiin menemään niin kuin projektin aikana kyllä niin kuin oikeinkin kivuttomasti. Kyllä tämä on edennyt sille erinomaisesti sille, että ainoa oli muun tavoin, mitä piti hetken aikaa odottaa, mutta niin se oli tietenkin se toimittajan päässä pieni probleema, mutta niin siitäkin mentiin pelkällä säikähdyksellä. Kaikki on erittäin toimivaa. Kalefan kanssa on mennyt erittäin hyvin. Aidosti pyritään löytämään se juuri asiakkaalle sopiva ratkaisu. Ei mietitä pelkästään, että mikä olisi vaikka Kalefan kannalta se helpoin tie onneen tai paras ehkä katteellisesti, vaan nimenomaan se, mitä asiakas hakee ja tarvitsee, niin sitä yhdessä ratkotaan. Meillä on äärimmäisen osaava henkilökunta ja se, että tätä tehdään niin kuin oikeasti täydellä palolla siihen teknologiaan ja meidän henkilökunta oikeasti haluaa tehdä tätä työtä ja niin kuin tehdä tästä maailmasta paremman siltä osalta.